Hyviä vapaaehtoisteita tarjolla! Moikka moi! Hei, terve! Siis ihanaa, kun te tulitte! Mitäs teitä oikein kiinnostaisi tehdä? Meillä on siis aivan sikamakea järjestö ja meillä olisi kaikkea mahtavaa tarjolla. Siitä voi ei ottaa. Ottakaa vaan! Musta olisi kauhean mielenkiintoista löytää joku semmoinen järjestö, joka tekisi jotain niinku uutta hanketta, jossa pääsis vielä mukaan. Olisikohan... Mitäs näitä olisi? Moi! Moikka! Ai Sari, moi! Moi! Moi, terve! Mitäs te teette? No, meidän järjestön nimi on Globaalikasvatuksen edelläkävijät. Ootteko te ikinä kuullut tällaisesta? Mä oon ehkä kuullut joskus, joo. Joo, eli me pyritään niinku saamaan globaalikasvatusta enemmän tuonne koulujen toimintaan. Okay. Ja meillä on paljon vaikuttamistyötä, mutta sitten meillä on myös kouluvierailutoimintaa. Minkä sehän tyyppisestä? Sä olet just siinä kiinnostunut. Joo, jostain konkreettisesta. Okei. Okay. No sitten on kaikkea myös tällaista ihan yhdessä tehdään materiaaleja ja meillä on aika monenlaista toimintaa. Että riippuu vähän siitä, että mitä teitä kiinnostaa. Sitten te voitte ihan kysellä, että mä mielelläni vastaan. Niin nyt sitten heti nimeä kirjoittaa. Niin, mitä haluaisit kysyäkään? Joo, kuule, siitä saat ottaa myöskin esitettä matkaa. Ja hei, mä tiedän. Meidän seuraava kokous on, kuulkaa, ylihuomenna. Ja me suunnitellaan sitä mielenosoitusta, joka on tässä viikon päästä sitten eduskuntatalon edessä. Että ei kun mukaan vaan. Eiks joo, jee, kuulostaa tosi hyvältä. Jes, joo, hyvä juttu. Me oltais kauhean kiinnostuneita, jos voitais tulla mukaan johonkin sellaiseen toimintaan, jossa olisi myös niinku olemassa oleva kehitysyhteistyöhankkeen. Mä en tiedä oikein tuosta meidän hankkeesta yhtään mitään. Mä en tiedä, sori. No, mua vähän kiinnostaisi niinku joku sellainen vaikuttaminen vähän niinku päätöksentekijöihin. Okei, no kato, meillä on täällä korttikampanjaa. Ja sitten meillä on esitettä, että jos sä haluat siitä lukea lisää siitä korttikampanjasta. Ja sitten täällä on yhteistietoja. Mutta mä voin kertoa myös sulle lisää, että jos sä haluat kysellä. Mutta voinko mä niinku nyt tässä tehdä voit. Jotain? Joo, kyllä. Et sä voit ihan itse lähettää päättäjille. Siinä on valmis teksti ja sä voit lisätä sinne sitten vaikka omat terveiset. Okei, no tämähän on kiva. Onko poliisilta lupa? Minä soitan. Minä luulen, että ei ole lupaa poliisilta. Minä soitan. Joo, siis ei ole kasseja. Ei ole. Joo, no okei, okay, no mä menen. Mietit sä nyt ne kaikki mun julkaisut.